Jeesus on olemassa. Ja tämä on niin järkyttävä asia niille, jotka eivät halua pelastua, että evankelistana melkein veli pysähtyy. Miksi ihmiset eivät halua tulla uskoon? Miksi? Mitä pahaa Jeesus on tehnyt? Hän haluaa sinut pelastaa ja sä kuolet vuoren varmasti. Mihin aiot mennä kuoleman jälkeen? Mietin nyt tarkkaan. Mua kauhistuttaa, kun ateistit ihan julkisesti sanoo lehdessä, minua ei pelota kuolema ollenkaan. Mä että voi ei. Ei tiedä minne on menossa. Vika täytyy olla meissä, kun me olemme lopettaneet saarnaamasta helvetistä. Kyllä meidän täytyy saarnata ihmisille selkeästi, mistä Jeesus pelastaa ja minne. Kyllä Jeesus on rakkauden Jumala ja juuri sen takia hän haluaa pelastaa. Ja nyt kun ollaan käännytty aivan päälailleen, ei Jumala pelottele ihmisiä. No ei tietenkään pelottelekaan. Hän informoi, mihin olet menossa ilman Jeesusta. Olet menossa helvettiin. Ja kuulemma ne aikaisemmat kokoukset, missä ihmisiä tuli uskoon, tapahtui sillä tavalla, että ihmiset loukkaantuivat tuommoisista kovista saarnoista, lähtivät ulos ovet paukkuen, mutta tulivat takaisin ja antoivat elämänsä Jeesukselle. Kolahti, mutta tuli takaisin, koska totuus tekee vapaaksi. Ei meidän tarvitse kaunistella evankeliumia. Ei meidän tarvitse puhua enempää sen yli, mitä kirjoitettu on. Jeesus on Herra ja sä oot menossa helvettiin ilman Jeesusta, eikä tämä ole mikään uhkaus, vaan tämä on valitushuuto. Ajatelkaa miten laki, otetaan vielä kerran, niin kun on poliisia paikalla. Kohta niitä rupeaa olemaan täällä, kun puhuu homoista ja lesboista. Siis väittääkö joku, että kristityt vihaisivat homoja ja lesboja? Ei missään tapauksessa. Vaan meidän on puhuttava siitä, muuten jos homous ja lesbous hyväksytään ei-syntikategoriaan, niin mehän silloin olemme vapaasti antaneet heidän mennä helvettiin. Ei siinä ole sen kummempaa. Täytyyhän heidän rakkaudesta sanoa, että se on synti mikä synti ja piste. Ei siinä mitään tekemistä vihan kanssa ole. Saahan ne tehdä mitä niitä haluaa. Mä oon estänyt mitään niitä tekemistä. Mutta jos me uskoja hyväksytään ja tukitaan eräs synti, että se ei ole synti, meidän käsistämme Jumala tulee vaatimaan se veren. Meidän käsistämme. Ja nyt on lakisäädäntö, että ei saa puhua. Ruotsissa helluntai-pappi pantiin vankilaan, kun se puhuu homosta ja lesboista. Saatana on ovella. Ja nyt tulee se vihalaki, sitä vielä tulee vihapykälä. Kun puhuu lesboista, niin sinä vihaa. Mä ainakaan niitä vihaa. Mitä syytä mun on vihata niitä? Ihmisiähän nekin on. Ja mulla on yksi tekevä, mitä ne tekee, mutta Jumala sanoo aivan selvästi. Eivät varkaat, valehtelijat, homot, lesbot peri Jumalan valtakuntaa. Siis meillä ei ole oikeutta ruveta vesittämään Jumalan sanaa. Mutta ehkä me olemme lähdetty tänne vesittämisen tielle ja sen takia kukaan ei tule uskoon, kun kohta ei ole syntiä olemassa. Kaikki on vain rakkauden mössöä, niin kuin alkuräjähdyksessä. Pökkös. Onneksi se alkuräjähdys pannaan ensin kuntoon. Ja ei, kyllä Jeesus on olemassa, meillä on todella vähän aikaa. Ja sitä mitä mä mietin, kun Pekka tuossa puhuu. Se on totta, mutta kun saatana on ovella. Tiede joka päivä todistaa enemmän ja enemmän Jeesuksesta ja Jumaluudesta. Niin tämä on samalla ajaa saatanaa siihen umpikujaan, jolloin saatana heittääkin takin toistapäin ja sanoo, että joo, mä olenkin Jeesus. Eli teologinen sotku on yhtä vaarallinen kuin tiedemiesten sotkut. Että Pekka puolustaa sitä, että tiedemiehet tekee sotkea, mutta se on kuva. Ei saatana jätä teologilta, ei saatana uskovaistenkaan keskeltä jätä tätä kuule sekasotkun myllyä, että tätä ja tätä. Sen takia meidän pitää olla varovaisia. Katsokaa, miten te kuulette. Ja katsokaa, mitä saarnoja teille saarnataan. Lopun aika on eksytysten aika, jos mahdollista jopa valitut eksyvät. Se eksytys on niin väkevä ja he ovat meistä lähtöisin. Valheapostolit, valheprofeetat, meistä ne on lähtöisin. Aloittivat uskossa, aloittivat Helsingistä. Ei kun aloittivat hengistä ja päätyivät Helsinkiin. Näin se oli jo. Just. Eli pääkaupunkiin. Kuka meistä on suurin, on eräs ongelma. Tieto on valtaa. Ja se, joka haluaa valtaa, niin se siirtää Jeesuksen pois. Ei Jeesus ole antanut kenellekään ihmisille mitään valtaa.
Minulla on kaikki valta, sanoi Jeesus. Näin, nyt muutama laulu ja sitten mieti siellä, joka et ole antanut elämäsi Jeesukselle. Mieti, haluatko tulla uskoon vai jos et halua, niin olet tehnyt päätöksen. Ole kuin Pilatus, minä pesen käteni. Minä ainakin olen sanonut ja todistanut, Jeesus on olemassa. Millä puolustat itseäsi, että pääset taivaaseen, koska Jeesus sanoi, ellet ole uudesti syntynyt, et näe Jumalan valtakuntaa. Ja jos ihminen uudesti syntyy, niin se on niin väkevä mielenmuutos, elämänmuutos, että jotkut pystyvät sanomaan jo, että millä sekunnilla se tapahtuu. Joillekin on saattanut se prosessi olla pitempi. Kyllä mä nyt sen hyväksyn, että tulin hitaasti Jeesuksen. No pässihän tulee hyvin hitaasti, kun panee aina vastaan. Että voihan se sillä kertaa, että tuli hitaasti uskoon. No tulkoon vaan. Mutta silloin kun kolahtaa Pyhä Hengen sinetti, niin kyllä sen tietää, että minä tulin pääsiäisenä uskoon. Pistooli pöydällä annan elämäni Jeesukseen. Se oli ensimmäisen ja toisen pääsiäispäivän välisenä yönä. Halleluja. Päivä sammuu, hiljenee, ihminen jo vaikenee. Ihminen on levoton, huomisen kun pelko on. Ihminen on levoton, huomisen kun pelko on. Kuule pieni ihminen, turvasi vain taivas on. Nosta katse Golgataan, siellä sua kuunnellaan. Nosta katse Golgataan, siellä sua kuunnellaan. Päivä sammuu, ilta saa, illan tuuli puhaltaa, itkun polku taakse jää. Uusi maa on määränpää, itkun polku taakse jää. Uusi maa on määränpää.
Mä tunnen sen, pyhä askelee vaeltajalla, yössä salaisten kyynelten. Pyhä askelee vaeltajalla, yössä salaisten kyynelten. On niin hiljaista, sydän vain kuulee, yön sointuja vaieten. Minä tunnen, kun taivaasta tulee, se on säveltä kirkkauden. Minä tunnen, kun taivaasta tulee, se on säveltä kirkkauden. Se on Jumalan kanteleen soitto, pyhä henkisen säveltä. Luja varma on Golgatan voitto, siksi keskenee meidän matkamme jää. Luja varma on Golgatan voitto, siksi keskenee meidän matkamme jää. Yli kuolemaan veren hän kantaa, en pelkää vaan luottaen. Otan viimeisen askeleen kerran, veren voimaan vain luottaen. Otan viimeisen askeleen kerran, veren voimaan vain luottaen. Otan viimeisen askeleen kerran, veren voimaan vain luottaen. Jokainen meistä ostaa eräänä päivänä viimeisen askeleen. Sinäkin, mihin sinä luotat, kun lähdet täältä? Mihin sinä aiot vedota, kun lähdet täältä? Joka tunnustaa minut isäni edessä, joka tunnustaa minut ihmisten edessä. Sen minä tunnustan isäni edessä. Tämä, joka häpeää minua, sitä minä häpeän. Ei täältä maailmasta lähdetä niin, ettei Jeesusta tunnusteta. Jos Jeesus rakastaa sinua, niin miten sinä voit olla piilokristitty, kun ei Jeesuskaan kuollut piilossa? Hänet häväistiin julkisesti, vaikka hän oli syytön. Miten ihminen voi olla niin kova? Miten se ihminen voi olla niin kova? Jeesus on syytön ja sinun syntiesi vuoksi hän kuolee, jotta sinulla olisi ihan kaikkinen elämä. Silti sä lähdet kokouksesta pois. Luotat johonkin omaan teoriaan, luotat johonkin darwinismin kaltaiseen hulluuteen, joka uskonnossa on väännetty, että lapskasten kautta olet pelastunut. Jumala, miksi annat pettää itseäsi? Taivaallinen Isä, avaa meidän sydäntä. Anna meille sen ryöverin nöyryys tunnustaa, että me olemme syyllisiä. Herra, sinä olet syytön. Olet kuollut meidän vuodistamme. Ja sinä vaan odotat, että me tulisimme sinun luoksesi ja tunnustaisimme syntimme. Koska ilman synnin tunniota
ei ole armahdusta. Sinä armahdat vain tuomittu. Kiitos tästä hienosta illasta ja anna meille valkeuden. Herra, osoita myöskin, ettei se valkeus, joka ole meissä, ettei se vaan olisi pimeyttä. Amen. Mä tiesin mitä kaipasin, vain rakkautta Jeesuksen. Sain häneltä anteeksi syntivelkani. Usein tuska painui sydäntäi, olin levoton. En rauhaa saanut peilläni, en lohtua lainkaan. Ajatukset ainoat oli vain, onko mitään muuta mulla kuin kipu ainainen syömessäin. Kun kutsun kuulin Herran Jeesuksen, niin aukes portit taivaan kotiin. Mä tiesin mitä kaipasin, vain rakkautta Jeesuksen. Sain häneltä anteeksi syntivelkani. Aamen. Jeesus tänä päivänäkin vapauttaa syntitaakasta. Niin, Jumalan rauhaa ja armoa teille kaikille. Ja meillä on ollut tässä hienot 2 päivää ja vielä meillä on tässä pieni hetki aikaa olla Jumalan kasvojen edessä. Ja pyydetään siunausta tälle loppuillan pätkällekin ja sille sanalle, minkä olen aikonut sydämeltäni jakaa teille, jotka olette täällä uskollisesti ollut ja olette vielä jaksaneet jäädä kuuntelemaan. Kiitos Isä, kaikkivaltias Pyhä Jumala, joka olet tänäkin armon päivänä suonut meille sinun rakkaudestasi antaa meidän olla poikasi Jeesuksen nimessä koolla. Kiitos Herra näistä 2 kuluneesta päivästä. Ja kiitos Herra, että sinä olet jokaisen kanssa ollut täällä. Jokaisen, jonka sinä olet kutsunut tänne. Ja jokaisen, joka sinä olet tänne valinnut palvelemaan. Kiitos Herra, että me saamme pyytää sinulta siunausta ja varjelusta näille, jotka ovat kotimatkalle lähteneet. Mutta Herra, myöskin pyydämme, anna siunauksesi jokaiselle, joka on tänne jäänyt. Herra, me odotamme sinulta, että sinä totisesti kosketat meidän sydämiemme vielä tänä iltana. Ja Herra, avaa meidän sydämme, että me voisimme ottaa vastaan sen sanan, minkä sinä lähetät meidän keskellemme. Herra, sinä olet elävä sana. Ja kiitos rakas Jeesus, että sinä totisesti tulit lihaksi ja sinä Jumalan poikana menit Golgatan keskimmäiselle ristille. Sinä otit